Mikä on kirkko? Ensimmäisenä sanasta kirkko tulee ehkä mieleen kirkkorakennus. Kirkkorakennus kirkon torneineen, kirkon kelloineen, kirkon penkkeineen ja urkuineen, alttareineen ja pappeineenkin. Lisäksi kirkko on monelle myös virasto, ihmisten luoma instituutio, joka hallinnoi seurakuntien taloutta ja ylläpitää kirkonkirjoja. Raamatullisessa mielessä kirkko on kuitenkin jotakin muuta. Se on ihmisistä koostuva joukko, jota sanotaan Jumalan pyhäksi kansaksi. Sen on Jumala itse kutsunut kokoon. Ensimmäisenä helluntaina Jerusalemissa tuli kokoon ihmisiä eri puolilta silloista tunnettua maanpiiriä. Eri uskontoisia, eri kielisiä, eri rotuisia ihmisiä. He kaikki alkoivat uskoa Jeesukseen ja alkoivat pitää häntä Herranaan. Näin syntyi Jumalan pyhä kansa. Tuo kansa on yhä olemassa. Se koostuu kaikista niistä ihmisistä, jotka tänään eri puolilla maailmaa uskovat Jeesukseen ja pitävät häntä Herranaan. Tuo Jumalan pyhä kansa, siis kirkko, koostuu myös niistä kaikista, jotka kerran ovat Jeesukseen luottaen kuolleet. Tuo Jumalan pyhä kansa ulottuu myös tulevaisuuteen. Se pitää sisällään myös ne eräässä mielessä, jotka eivät vielä ole syntyneet, mutta kerran tulevat uskomaan Kristukseen. Koko tämä Jumalan kansa, ihmisten alkuperästä, ominaisuuksista, kielestä, sukupuolesta, rodusta tai muista ominaisuudesta riippumatta, on Jumalan silmissä arvokas ja rakas joukko. Tuon joukon palvelemiseksi Jumala on asettanut myös näkyvän kirkon ihmisten muodostamana yhteisönä, jonka tehtävä on Jumalan sanalla, sakramenteilla, kasteella ja ehtoollisella palvella Jumalan kansaa, jotta se voisi uskon tiellä kulkea turvattuna ja luottavaisin mielin, etsien polkuaan kohti ikuista päämääräänsä. Se on yhteys Jumalan kanssa taivaan valtakunnassa. Tänään helluntaina me saamme uskolssamme turvautua kirkon Herraan ja luottaa siihen, että hän vie meidät kerran taivaan kotiin.